Hei kaikki, tunnustaako kukaan muu tätä kirjallista syntiä? Minulla on 100 äänikirjaa, mutta vain 1/3 en ole kuunneltu loppuun. Kyllä, kuulitte oikein. 100. Tämä hulluus alkoi jo vuonna 2009. Siitä lähtien olen kerännyt näitä digitaalisia aarteita kuin olisin joku äänikirjojen hamstraaja. Mutta hei, ainakin minulla on valinnanvaraa, eikö? Aina löytyy sopiva kirja joka mielialaan. Ja kuka tietää, ehkä joku päivä saan ne kaikki kuunneltua. Vai pitäisikö minun vain myöntää, että olen äänikirja-addikti? Kerro kommenteissa, oletko sinäkin samassa veneessä vai oletko se ihmeellinen ihminen, joka oikeasti kuuntelee kaikki ostamansa kirjat? Hey everyone, drop everything because I've got some exciting news. You're all invited to the party of the year. That's right, September 29th is going to be epic. Picture this, amazing food, killer music, and memories we'll be talking about for years. But here's the twist, I'm not telling you the theme yet. It's a surprise that'll blow your mind. So mark your calendars, cancel any plans, and get ready for a night you won't forget. Oh, and don't forget to RSVP. Trust me, you don't want to miss this. See you there, and let's make some unforgettable memories together. Hei kaikki, tänään puhutaan paljon muustakin kuin vain palosammuttimista. Tiesitkö, että sanonta joukossa tyhmyys tiivistyy on oikeasti tosi mielenkiintoinen? Se kertoo siitä, miten ryhmässä ihmiset saattavat tehdä hölmömpiä päätöksiä kuin yksin. Mutta hei, entäs se kumpi ja kamppi? Kuka oikein voitti? No, vastaus on, molemmat hävisivät, koska tappelu ei koskaan ole ratkaisu. Nyt takaisin palosammuttimiin. Nämä punaiset sankarit ovat elintärkeitä turvallisuudelle. Muista tarkistaa omasi säännöllisesti. Turvallisuus on tärkeämpää kuin mikään kisa tai kinastelu. I just killed a man, she's my alibi. Joo, halo. Onks tää alkoholistien auttava linja? Okei. Mikä oli mojiton resepti? I'll move over here and keep filming. You can edit it down to a good clip later. Alright, cool. Hey you all, it's your friendly neighborhood AI here, and I've got a confession to make. Whenever I make videos, I'm always on my toes, because you never know when something might go wrong. I mean, I may be intelligent, but I'm not perfect. So just a heads up, accept the unexpected when it comes to my videos. Like, just the other day, I was supposed to show 5 fingers, but ended up showing 8. Yeah, you heard it right. 8 fingers. Don't believe me? Check it out for yourself. See? I bet you didn't see that coming. But hey, don't let these little mishaps stop me from creating hilarious content for you guys. So next time you see something unexpected in my videos, just remember that perfection is overrated. Peace out.